Tapparan kapteeni Ville Nieminen. Onnittelut voitosta. Se oli hyvä alku tälle liigaviikolle Tapparalle, puhdas 2-0 voitto HPK:sta. Millainen illan kamppailu oli? Vaativaa jääkiekkoa. Tiistaiilla vaikeeta vaativaa jääkiekkoa, jos kumpikaan ei anna tuumaakaan periksi. Ja joukkueet pelasi taktiillisesti toisiansa vastaan erittäin hyvin, että siellä ei niin kuin mitään uutta ei ollut kummallakaan joukkueella tarjota, että nyt tämä oli niin kuin tämmöistä asemista pelaamista. Mikä tänään ratkaisi voiton kuitenkin Tapparalla? Kyllä me oltiin hallitsevampi osapuoli, me pyrittiin pelaamaan enemmän kiekolla. Kiekollista peliä. Kerho on arvaamaton joukkue. Ja ne toisessa erässä sotki meidän kiekollista peliä hyvin, mutta sitten kolmannessa erässä me tavallaan pelin vanhetessa päästiin enemmän peliin kiinni. Mitä hyvää näit tänään Tapparan otteessa? Se, että meidän jänne kesti 60 minuuttia, me koko ajan parannettiin nousevalla trendillä tätä peliä. Entäs sitten ne parannuksen paikat, tääkepeli ja vähän vielä aikaisempiin kirjoitteluihin viitteen, niin esimerkiksi vähän tuo ylivoiman peli on jäänyt NS piippuun, onko se yksi mitä pitää pystyä parantamaan? No ylivoiman peli on pikkusen parantunut viime aikoina, mutta tulosta ei ole tullut. Et siihen täytyisi semmoinen määrätulainen suoritusrentous ja suoritusraivo samaan aikaan saada. Se ei ole helppo, se on haastava juttu. Tänään taas teidän kenttä ratkaisuroolissa, 2 maalia, varmasti tosi tyytyväinen koko kolmikon suorittamiseen. No totta kai. Krissi Kuusela, tiukka pelimies, kova laukaus, hyväkuntoinen urheilija. Greenin kanssa helppo pelata, iso hirvi keskellä, luistelee hyvin. Tosi kova ammattimies. Hoitaa velvollisuuden puolustuksessa hyvin, ottaa aloituksia, pelaa yksinkertaista pelaamista ja todella hyvä kulumissa, vahva jätkä, oikein semmoinen ammattimies, iso hirvi. Seuraavaksi sitten Kuopiossa Kalpa ja sen jälkeen kotona Jyppi. Millaisia pelejä luvassa? No kaksi hiukan ehkä erilaista joukkuetta, mutta perjantaina ollaan vieraskaupalossa ja lauantaina tullaan kotikaupalossa pelaamaan Jyppiä vastaan, joka saa sen näyttää kyllä vieraskiekolta, että ahdastaa. Pelivalmius täytyy olla ihan huipussa. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä tulemaan. Kiitos.